Olemme kuluneen vuoden aikana kehittäneet tosielämän versiota John Wickin luotipukusta. Tämä on yksi luodeista, joilla olemme testanneet sitä. Räätälimme aloittaa muurahaisten rakentamisen seuraavaksi. Emme tee niistä luodinkestäviä, mutta teemme niistä sekä kulutusta että staffia kestäviä. Takki koostuu noin 20 kerroksesta erityistä kevlaria, ja joka toinen kerros leikataan 45 asteen kulmassa. Se painaa melko vähän, mutta näyttää aivan samalta kuin elokuvassa. Odotin sen näyttävän paljon isommalta. Se painaa 4 paunaa. Haluatko kokeilla sitä? Kyllä, tämä on puku. Joten lähes vuoden kovan työn jälkeen on aika ampua tämä asia. Katsotaanpa, mitä tapahtui. Olen hermostunut. Reikä on täällä. Se tuntuu siltä, ettei se edes käynyt läpi monia kerroksia.